Ja keskimatolla nähdään, että ei se koko aina merkkaa siinä hieman tai oikein huomattavasti pienempi kirgisialainen johtaa 6-0 georgialaisvastustajaa vastaan ja ikäluokka on siis 65-70-vuotiaat ja ainakin siinä georgialaisella näyttää aika tuoreet tossut olevan jalassa, joten niistä päätellen ura voisi vielä jatkuakin muutaman vuoden tuosta. Enpä tiedä, aivan voisiko se näitä näyttää ja sitten 30 sekunnin tauolle puhaltamaan. Aamatolla päättyi kamppailu Matt A. Winner Serapin Tomilin Venäjä Rasia. 97 kiloisia sitten aamatolle on the Matt A. category 97 kilos Vladimir Poskarev, Venäjä, Rasia, Nikolai, Rosimagi, Viro, Estonia. Hematolla kamppailu päättyy. Matsi, winner! Alexander Krasnov, Venäjä, Rasia. Ja se hematolla jatketaan sitten palkintoseremonioiden jälkeen. Matsi, we continue after victory ceremonies. Ja nyt sitten tässä keskimatolla taitaa kamppailu päättyä kyllä vain 8-0. 8 pistettä ylivoimaisen pistevoiton raja. Matt B. Winner. Kalmat Kamjubekov. Kirgistan.